miltäs meistä tänään tuntuu? Märältä. No sen mä kyllä huomaan. No, mitäs tapahtuu? No mä melkein hukuin. No mut sähän oot veden kestävä. Joo, mä tiedän. Mä voin olla metrin syvyydessä vaikka puoli tuntia ilman vaurioita. Mut tää meni musta kyllä ihan liian pitkälle. No kerros lisää. No, me mentiin käymään uimassa. Niin, jotka nyt käy. Kovia! Et ne kehtas vielä ruveta ottamaan kuvia siellä veden alla. Mutta eihän sulla sitä käynyt kuinkaan. No ei, mut olis voinut käydä. Sitä paitsi mä en pidä vedestä. Jaa. Kerropa siitä vähän lisää. No mua inhottaa olla märkä. Tää näyttö tuntuu jotenkin liukkaalta ja niljakkaalta. Mulle sopisiko sulle, että tehtäis semmonen mielikuvaharjoitus? Okei. Okay. Kuvittele sellainen tilanne, jossa sut tiputetaan kuralätäkköön. Mutta sen sijaan, että sua alkais ahdistaa, niin sä nauttisitkin siitä suolostas. Sä nauttisit siitä vähän niin kuin se possu, joka ekan kerran pääsee piehtaroimaan lammikkoon. Ei, en mä pysty siihen. Mun mielikuvitus ei riitä. Ei, kyllä sä pystyt. Nyt vaan teet parhaa. Sä oot älypuhelin. Okei. Mä yritän. No niin. Se on kylmää ja märkää. Mä menin ihan mutaseksi. Musta tuntuu, että mä hukun. Nyt vaan sä keskityt. Sä et huku yhtään mihinkään. Hengität ihan rauhallisesti. Sut on luotu kestämään vettä. Tunne vaan se vesi sussa. Ja muista, kaikki tää ilon kautta. No, vesi ainakin kutittaa mun kaiutin. Oikeastaan tää on aika hauskaa. No niin, mitä mä sanoin? Sähän suoriudut tästä harjoitteesta oikein hyvin. Me ollaan edistytty tosi paljon. Mä luulen, että nyt sä oot valmis tohon ryhmäsessioon. Siis ryhmä mihin? No ryhmätapaamiseen. Sähän itse pyysit sitä. Kuule, me ollaan aimo harppaus edetty nyt tässä meidän jutussa.